Moi vaan, minä olen Matti, Palisalka Fysio ja Kipukaupan fysioterapeutti. Tervetuloa jälleen perjantain liikevälipalan pariin. Nämä kaksi viimeisintä perjantain liikevälipalaa, missä me istuttiin meidän polvien ja nilkkojen päälle, on keränneet runsaasti palautetta siitä, että polviin sattuu ja ne ei oikein tykkää mennä koukkuun. Joten tänään me viedään polvia koukkuun, mutta tehdään ensin helppoja versioita ja sitten mennään vaikeampiin. Minun korviin kantautui tuossa matkan varrella semmoinen lausahdus kuin, että polvi tekee sitä, mitä lonkka pystyy hallitsemaan ja mitä nilkka pystyy antamaan myöten. Nyt voit olla varma, että jos sinä istut ne sun lonkat juntturaan ja sinä käytät kenkiä, missä on korkoa ynnä muita hankaluuksia hankaloittamaan sen nilkan ja jalkaterän toimintaan, niin lonkka ei pysty hallitsemaan ja nilkka ei anna myöten, jonka seurauksena polvi joutuu kokemaan paljon enemmän kuormitusta moneen eri suuntaan kuin mitä se kokisi, jos se meidän lonkka toimisi silleen kuin sen pitäisi ja jos meillä olisi siellä nilkassa tarpeeksi liikkuvuutta. Polvi itsessään on minun mielestäni hyvin typerä nivel, koska se on käytännössä vain sarana, joka menee koukkuun ja suoraksi. Ongelmana tässä on, että siellä yläpuolella on lonkka, mikä on pallo nivel kupissansa, mikä pystyy liikkumaan hyvin monen eri suuntaan. Ja alapuolella on nilkka, mikä pystyy koukustuksen ja ojennuksen sijaan myös tekemään sivutaivutuksia ja kaikenlaisia yhdistelmiä siellä. Ja polvi siinä välissä haluaa mennä vaan koukkuun ja suoraksi. Mikäli sä koet hyötyväsi tämän videon opeista, niin jaa ihmeessä tätä eteenpäin. Muista myös tykätä videosta, tilata meidän kanava ja painaa sitä pientä kelloa, niin saat muistutuksen aina kun meiltä tulee uusi video ulos. Mutta mennäänpä sitten itse harjoitukseen. Sä varmaan muistat, että tätä harjoitusta varten sun pitää ottaa kengät ja sukat pois jalasta ja ottaa itsellesi vähän tilaa. Sen lisäksi voi olla, että sä tarvit jonkinlaista remmiä ja ehkä tuolin. Tämän harjoituksen helpoin versio on oikeastaan mennä lattialle makaamaan. Toki sä voit tehdä tämän sängylläkin, jos lattialle meneminen on hankalaa, mutta suosittelen kokeilemaan. Ottaa sun säären päältä kiinni molemmilla käsillä ja vetää sun polvea niin lähelle rintaa, kun se on mahdollista. Jos tuntuu siltä, että sä et yletä sinne säären päälle, niin sitten sä voit käyttää apuvälineenä jotakin kuminauhaa tai vaikka tai vyötä tai jotakin remmiä, jonka sä voit laittaa sinne polven säären päälle ja sillä vetää sitä polvea lähemmäs sitä rintakehää. Olit sitten käsillä tai remmillä siellä tekemässä, niin vedät sen jalan lähelle, otat löysät pois ja sitten alat hengittelemään. Vedät syvään henkeä ja ulospuhalluksella yrität vetää sitä polvea lähemmäs rintaa. Teet 5-10 puhallusta ja sen jälkeen vaihdat jalkaa. Taas sieltä säären päältä kiinni, otat löysät pois ja vedät syvää henkeä. Ja puhalluksella yrität tiivistää sitä polvea lähemmäs rintaa. Ja taas 5-10 puhallusta. Toinen hyvin yksinkertainen versio on istua tuolille, ottaa sun säären ympäri kiinni ja vetää sitä sun polvea niin lähelle rintaa, kun siellä saat sen vedettyä. Sitten kun sulla on löysät pois, huolimatta siitä, että onko se tässä vai saatko se sen vedettyä tänne päin, niin vedä oikein syvää henkeä ja yritä hengittää tonne koukussa olevaan lonkkaan. Kohdistat siis sitä ilmaa tonne alaspäin. Ja sitten pitkä puhallus ulos, jonka aikana yrität vetää sitä polvea vielä lähemmäs sitä rintaa. Teet 5-10 puhallusta ja sen jälkeen vaihdat jalkaa. Sama juttu, säären ympäri kiinni, vedät sen niin tiukalle, niin tiiviisti rintaa vasten kuin pystyt, ja sitten alat hengittelemään. Ja aina ulospuhalluksella vedät löysiä pois sieltä. Ja taas 5-10 puhallusta. Seuraava ja taas vähän hankalampi versio tehdä tämä sama juttu on tulla seisomaan siihen tuolin ääreen.
nostat sun jalan siihen tuolin päälle ja sen jälkeen sä lähdet viemään sun painoa eteenpäin, jonka seurauksena sun lonkka, polvi ja nilkan nivelet alkaa menemään enemmän koukkuun. Sitten kun tulee reuna vastaan, että et pääse pidemmälle, jos ei anna myöten, niin jäät siihen ja saa samalla tavalla. Hengittelet rauhassa, vetelet sinne keuhkojen pohjalle syvään henkeä ja ulospuhalluksella yrität upota syvemmälle siihen asentoon. Mikäli tuntuu siltä, että tuohon suuntaan ei pääse enää menemään, mutta vielä olisi rahkeita mennä, niin lähde menemään alaspäin, jolloin sinä pääset uppoamaan sinne nivelten päälle vielä syvemmällä. Ja käytännössä sun jalka menee samaan asentoon kuin missä se olisi siellä kyykyn pohjalla lattialla. Ja taas rauhassa hengittelet 5-10 syvää hengitystä ja aina ulospuhalluksella yrität päästä itsemäsi vähän rennommaksi siihen sun asennon päälle. Toisella jalalla sama juttu. Asetat jalan siihen tuolille, lähdet nojaamaan sinne eteenpäin siihen asti, kun tuntuu, että pääset. Ja jos se on tässä kohtaa, mihinkä sinä pääset, niin se on hyvä. Hengittele rauhassa. Jos tuntuu, että pääset pidemmälle ja on vielä rahkeita mennä, niin sitten vaan uppoat sinne alas. Niin syvälle, kun sun kroppa antaa myöten. Ja taas hengittelet. 5-10 syvää hengitystä. Ja aina ulospuhalluksella yrität antaa myöten ja valua sinne alaspäin siinä. Seuraava etappi olisikin sitten tehdä niitä polvia ja nilkkaistuntoja, mitä me tehtiin siellä edellisissä videoissa. Mene siis sinne polvillesi lattialle ja istut sinne nilkkojen päälle. Se, missä sun varpaat on maata vastaan ja nilkat on koukussa, on helpompi versio sun polville kuin mitä on olla siellä nilkat ojennuksessa. Kehon toiminnan kannalta luonnollisinta olisi tietenkin mennä sinne kyykyn pohjalle hengailemaan. Mutta kuten tuli jo tuossa alkuun todettua, niin se, että sinä olet täällä kyykyssä, ei ole pelkästään sun polvista kiinni, vaan se on hyvin paljon kiinni sun lonkista ja nilkoista. Ja polvi siinä välissä on vain sarana, mikä menee koukkuun. Ajatuksena se, että keho mukautuu siihen, mitä myös sillä tehdään. Ja jos sinun on vaikka hankalaa mennä sinne lattialle polvillesi olemaan tai vaikkapa kyykkyyn, niin se kysymys, mitä minä haluan, että sinä kysyt itseltäsi, on se, että koska sinä olet viimeksi säännöllisesti ja pitkäkestoisesti mennyt kyykkyyn tai ollut polvillasi lattialla. Ja jos vastaus siihen kysymykseen on, että 5 vuotta sitten tai 25 vuotta sitten, niin minkä takia sun keho päästää sut menemään sinne? Mutta se, mikä tässä on hienoa, on se, että jos sä alat pikkuhiljaa totuttamaan itseäsi niihin asentoihin, niin sun liikkuvuus lisääntyy, sun kudoksista tulee joustavampia ja sun keho tottuu siihen, mitä sä oot tekemässä ja alkaa kokemaan sen turvalliseksi sen sijaan, että se tuntuisi jonkinlaiselta uhalta ja vaaralliselta. Tämän perjantain liikevälipala oli tässä. Kirjoittelepa tuonne kommenttikenttä, että miltä tämä maistuu siellä sinun kropassa. Mikäli sinä haluat jatkossakin saada lisää tietoa paljasjalkakengistä, paljasjalkailusta, kehon luonnollisesta liikkeestä, sen terveydestä ja hyvinvoinnista ja siitä, miten kehittää sitä helposti ja yksinkertaisesti, niin tykkää tästä videosta, tilaa meidän kanava ja muista painaa sitä pientä kelloa, niin saat muistutuksen aina, kun meiltä tulee uusi video ulos. Kaikki aikaisemmat liikevälipalat sinä löydät tuosta linkistä ja minä toivottelen sinulle oikein hyvää viikonloppua ja me nähdään seuraavan kerran seuraavassa videossa. Moi vaan!